Hei! Tervetuloa kalliolle nauttimaan aurinkoisesta hetkestä. Kyytipoikana tänään hieman sopivan lämmintä kahvia. Ja ajattelin vaan kysyä, että mitäs sulle kuuluu? Miltä tuntuu? Mitä näkyy? Miltä tuoksuu? Siellä missä sä oot nyt. Taas vähän pientä rupattelua tähän hetkeen täältä kallioilta maadottumasta. Täällä vähän lintuja, vähän autoja. Ihanaa rauhaa. Toivottavasti se välittyy tästä videolta kaikille. Ajattelin tehdä semmoisen pienen ehdotuksen näin torstai-aamulle, että jos sulla on jotain tavoitteita esimerkiksi tälle loppuvuodelle tai ihan millä aikavälille tahansa, niin tuntuisiko se hyvältä muotoilla ne tavoitteet sellaisiksi, että niissä lukee, mitä tunnetilaa sä lisäät. Ja oikeastaan, että ne tavoitteet olisi itsessään tunnetiloja. Esimerkiksi jos sä ostat asunnon vaikka tai muutat jonnekin tai saat työpaikan tai teet jonkun koulutuksen valmiiksi. Mikä on se tunnetila siellä, mitä sä ajattelet, että sä koet, kun sä oot päässyt siihen tavoitteeseen? Tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen kysymyksen asettelu. Eli mennään pois vähän siitä perinteisestä tavoitteiden asettamisesta. Auto, koira, koulutus, työpaikka, ylennys. Ja katsotaankin, että mitä me oikeasti haetaan siellä näiden taustalla, näiden takana. Mikä tunnetila, mikä on eri tavalla silloin, kun me ollaan saavutettu tämä tavoite. Miksi me tehtäisiin tälleen? Otetaan hörppyä välillä. Miksi ihmeessä tehtäisiin tälleen? Oikeastaan siksi, että me ehkä saatetaan huomata, että me voidaankin jo nyt tässä hetkessä kokea sitä samaa tunnetta. Ja tuodaankin se tähän, nyt hetkeen, se meidän kokema elämys, tunnetila, kokemus. Ja tämä koira, kissa, auto ja ammatti onkin vaan sitten välineitä niihin tunnetiloihin. Ja me ehkä kuvitellaan, että on edellytys siihen. Että nyt sitten mä voin tuntea tätä tunnetta. Eli jahdataan sitä porkkanaa. Ja ei siinä mitään, voidaanhan me pitää nekin tavoitteet. Mikähän mulla olisi tavoitteena? Mun tavoite on, että mulla olisi joskus kanoja täällä pihalla. Ei se tarkoita sitä, että mä en voisi edelleen tavoitella niitä kanoja, vaan että mä haen vähän sieltä, että minkälainen olotila mulla on sitten, kun mulla on se kanahäkki. Tai ei kanahäkki. Kanat täällä pihalla. Mikä on eri tavalla? Ja ehkä katsoo, että
voisinko mä jo nyt kokea sitä tunnetta, mikä mulla tulee siitä, kun mä saan vaikka tuoreita luomukananmunia suoraan omista kanoista. Mikä olo mulla siitä tulee? Mulla voi tulla terve olo, mulla voi tulla energinen tai iloinen olo, arvostava, kiitollinen. Mä voin tuoda ne tähän jo, ei mun tarvi odottaa niitä kanoja siihen, vaikka se voin edelleen pitää ne siellä. Ihana tää aurinko. En tiedä näkyykö mua, mutta otetaan hörppy kuitenkin. Tää on siis se motivaatio, että me voidaan tuoda näitä tunteita jo tähän hetkeen ja itse asiassa tästä hetkestähän me luodaan sitä tulevaisuutta. Ootko huomannut? Todennäköisesti se, mitä mä eilen ajattelin viime viikolla, viime vuonna, todennäköisesti mä ajattelen niitä samoja ajatuksia tänään, teen niitä samoja tekoja, käyttänyt suurin piirtein enimmäkseen samalla tavalla. Jos mä en tietoisesti muuta sitä suuntaa, mitä mä haluan ajatella tai tuntea tässä hetkessä. Siinä kohtaa mä lähden muuttamaan myös sitä mun tulevaisuutta, koska todennäköisesti tulevaisuudessa mä ajattelen ja tunnen sitä, mitä mä tänään tunsin. Eli miltä kuulostaisi semmonen kysymyksen asettelu? Laita ylös tunnetiloja, mitä haluat kokea enemmän tulevaisuudessa.